Elikkä nyt vaan varovasti alaspäin. Nyt on semmonen tilanne, että ei ole mitään järkeä jatkaa viimeisiä 10 metrejä, kun tää ei pysy enää pystyssä. Taitaa laittaa kuvauksenkin pois. Ehkä 7 astetta lämmintä ja sataa kunnolla, niin nyt päästään niinku Norjan matkailun ytimeen. Huomenta. Tuli kyllä nukuttua hyvin. Joku kävi vaan mönkkäreillä täällä yöllä, niin siihen heräsin, mutta onko freshimpi olo verrattuna siihen junanukkumiseen. Kello on nyt puoli 7 aamulla, mutta kun vähän aikaa pötkyttää sen jälkeen laittaa aamupala ja 8 mennessä jatkaa sitten matkaa taas eteenpäin. Lämpötila vaihtuu teltas hyvin. Yöllä oli vähän kylmäkin ja aamulla sitten aurinko kun paistaa, niin tulee lämpö. Mutta ehkä pieni aamupötköt vielä. Älyttömän hieno auringonpaiste. Ei kylmä hattara eikä missään päin. Täysin sininen taivas. Mitäs kelpoo heräillä? Kello on aika lailla tasan 8. Lähdettiin tosiaan Hannukurusta eteenpäin, eli tää oli nimensä veroinen. Eilen reitillä ei näkynyt ketään ja täällä oli kymmeniä telttoja. Siinä saunassa oli mukava isä poikansa kanssa tuli hyvin juttuja ja muutenkin rauhallista ja mukavaa porukkaa. Siinä näytti olla eilisestä viisastuneena, niin pitää yrittää mennä tänään mahdollisimman rauhallisesti. Se ei ole kiire ja mihinkään. Niin yksi justiin vetää sitten ihan selkä märkänä menemään eteenpäin. Niin tänään tässä reitistä tulee vähän pitempi, mutta tehdään pieni kiertore reikiä, saadaan vaihtelua tähän polkuun. Se eilen nähty 11 kilometriä, niin pitäisi laittaa sitten 13 vaikka. Ennen kaikkea toi puron solina, niin ai, miten se rauhoittaa mieltä. Nyt on kyllä maastokin on sitten selkeästi haastavampaa, että tästä ei tule tultua. Tulimme kierrettyä nämä kohdat, niin täällä on tosiaan luonnonportaat. Mutta nyt ollaan kohta lähestymässä Pahakurua. Tosiaan tänään kesäkuun 13. päivä ja tosiaan täällä oli ihan hyviä lumiläikkiä vielä. No niin, eli tässä on polku tulee tuolta
Ja polku jatkaa tähän, mutta polku on tosiaan eittynyt lumella. Joten tuossa päästään rämpimään sitten. Tässä pääsee vähän helpommin. Tuo varsinainen polku menee tosiaan lumipotjan läpi. Otas taas polloa. Tuliko mä ihan väärää reittiä pitkin? En mä tiedä, jatketaan tänne. Ja se tuossa kivikkoa haluan enää takaisin. Siellä tosiaan, siellä on ihmisiä ja täällä on kans palvelut, vessat ja muut on täällä. Kuro solisee ja linnut laulaa, ei kuulu liikennettä, ei kuulu ääniä muista ihmisistä. Eli Ketomella 9, Hietajärvi 6. Tarkoitus olisi, että pidetään siinä Hietajärven rannassa. Se näyttää hyvältä mestalta, niin pidetään siinä pieni tauko. Eli 6 kilometriä, jos tää olisi tässä rauhassa, niin pidetään sitten tauko. Isä ja Jare tulee kumpikin tosiaan täällä kyllä mieleen. Se on harmittava takaisku, kun ei tullut ikinä isältä kyseltyessä Lapin reissuista. Mä muistan, että kuulee ne juttuja. Siellä on muuten riekko. Hän on. Kipittää siitä. Isä oli justiin kertoi joskus päällispuoli, että kala- ja mettäreissuja tuli Lapissa tehtyä. Ja jonkun yksittäisen tarinakin aina sieltä täältä, mutta ehkä siihen saakka, kun ei paikat ja nämä tarinat on siinä mittakaavassa ja kiinnostanut vielä itseään. Ei tullut ikinä sitten juteltua tarkemmin niistä ennen kuin oli myöstä. Osittain outo yhteensattuma tosiaan toi Kalon isästä puhui äsken pätkällä ja tosiaan se valkoinen lintu. Onko se mahdollisesti riekko tai joku mikä olikaan isän metässä reissu aloin puhumaan. Se on ensimmäinen tavallaan eläin, mikä täällä tosiaan kohta 15 kilometrin matkan luonnossa on tullut vastaan. Niin kuin tämän reissun tarkoitus onkin, niin saada tosiaan sitä pahaa oloa sieltä sisältä pois. Kai tää on hyvä ja oikea paikka tosiaan sen työstämiseen.
tuolla edespäin näkyy tavallaan se kohta tosiaan, mihin tosiaan eilen noustiin. Nyt onneksi se kyseinen pätkä alamäkeä. Se oli tosiaan lyhyt jyrkkä nousu tosiaan. Niin tänään mennään alaspäin. Kivasti mutkitteleva polku on. Polku ei jatkukaan tonne eteenpäin. Eilen päästiin uimaan siellä saunasta niin Hannu Kurulla. Nyt taitaa jäädä kyllä väliin. Eilen meinasin, että siellä voisi käydä uimassa Hietojärvellä, mutta ehkä nyt ihan ei just tällä hetkellä semmoinen uintifiilis tällä ja aamut uimaan vielä. Niin tuolla se taitaa jo edessä pilkottaakin tosiaan tuo järvi, eli tuolla suunnalla. Hiekkaranta siellä perällä, minkä vieressä on kota ja muut palvelut. Eli sitä kohde. Tää oli käytännössä niin tulkoon reilu kilometri ihan ilman mitään helpottavaa maastoa niin suoraan tuon tunturin laelle. Heti kyllä luonto muuttuu, kun tullaan vähänkä suojaisempaa tähän näin, että koivikko alkaa ja koko maassa tulee rehevämpää. Tuossa ihan pieni töyrä sinne Hietojärven rantaan. Sopivaa endurokivikkoa. Sieltä se järvi avautuu. Ja tosiaan toi järven pohjuvassa, niin en tosiaan tarkemmin eilen kun en käynyt muuta kuin ohikävelyssä näkin, niin siinä on aivan viimeisen päälle näköinen hiekkaranta. Voisin kuvitella, että kesäaikaa tässä vähän tulee jengiä uimaan. Voiko tosiaan Suomessa olla tämmöisiä paikkoja, että luonnon muokkaamia täydellisiä beachejä? Kymmet vaille 11, ketomella 3, Seiponen 2. Se oli kyllä Seiposen nousu oli tiukka. Mutta tää loppuosahan nyt oli siihen moottoripyörällä tosi helppoa. Hietojärvi oli kyllä upea, mutta mikä ettei nää ihan tämmöiset niinku normaalit rannat, missä ei mitään hiekkapiitsiäkin on. Niin näissä oma viehdyksensä. Kamat kasaa moottoripyörän kyyntiin ja sitten matka kohti Hetan kautta kohti tosiaan sitä. En muista mikä se nimi oli, mutta suualuetta ja sieltä sitten Kilpisjärveä. Ja tänään olisi tarkoitus vielä, että olisi sinne Saanan huipulle kerinnyt, mutta se vaatisi noin 4 tuntia. Niin, katsotaan miten keritään. No niin. Eli eka patikointipätkä olisi nyt takana, eli Ketomellasta Hannukurulle ja sitten Hannukurulta Pahakurun kautta takaisin Ketomellaan. Eli siitä oli varmaan niin kyltteen mukaan 11 kilsaa eilen ja siihen 1-2 kilsaa tuli tänään lisää, eli 12-13 kilometriä oli tämänpäiväinen reitti takaisin. Katsotaan miten jalat toipuu. Kaikki muut on oikeastaan vielä ihan kunnossa, paitsi rinkaan olkaimet tuntuu vähän hartioissa ja sitten varpaat. Jalat on kipeät, mutta varpaat on vähän se hellänä, sanotaanko näin. Katsotaan. Tarviiko ne lepoa vai voidaanko prätkäsiirtymän jälkeen Kilpisjärvellä jatkaa käppäilyä. Pyörä ainakin pilkistää sieltä. Aina ottaa
rauhassa saanut olla. Näyttää olevan. Ei muuta kuin kamojen pakkauksia. Siellä opasta on ollut tosiaan Ylläspallostutunturille ja tuossa on tosiaan sieltä järvestä, missä äsken käytiin, eli tässä tosiaan menee pyöräilyreitit ja sen takia täällä näin pyöräilyitä on tosiaan niin paljon. Tai ensimmäinen pätkä olisi nyt takana, eli ensimmäinen yö luonnossa, ensimmäinen pidempi patikointi tosiaan tuolla rinkan kanssa. Suurin piirtein kaikki hyvin, vähän tosiaan hartiat ja varpaat on tosiaan ihmeissä, että mihin ne on oikein joutunut, mutta eikä ne tässä näin saa nyt vähän lepoa. Siinä on Ounasjoki. Vedenpinta on aika korkealla. Ja keli tekee paljon. Aurinko kun paistaa, niin kaikki näyttää niin paljon freshimältä. Ja jotenkin se vaikuttaa reissu mieleenkin kyllä, kun keli on hyvä. Ei se oikeastaan tästä paremmaksi keli ei voi mennä. Että prätkäkamoilla ja rinkkaa kantaessa niin en todellakaan halua 25 tai 30 astetta lämmintä, vaan tämmönen 15-16 astetta on kumpaakin hommaa oikeastaan ihan täydellinen. Taisi olla sama kaveri, mikä oli siellä Hietajärvellä. Hietajärvellä tänään näin, niin sen verran kauan aikaa meni pakatessa kamolla, että se oli tähän saakka päässyt. Mihin sit lähtee tiet? Menon tekijä suoraan, sirkka oikealle, ei ole sirkkaa menossa tällä kertaa. Foroaitauksia. Se on varmaan aika forotila. No niin, nyt se kyllä aukesi taas hienosti näkymättömät tunturiin. Eikä noja varmaan sit oltava siellä Hettapallan reitin Hetan puoleis päässä olevia tuntureita. Paikkoja ei se nyt tullaan ja sitten Tunturi Lappi, Enon tekijä. Elikkä tulemme Hettaan. Ja nyt onkin sit mielenkiintoinen kysymys, mitä palveluja, mä en yhtään ottanut etukäteen selville, että mitä palveluja täällä on. Eli tarvitsen käytännössä kaupan, mistä saa juomista. Joku savusti kalaa, tuli niin hyvä savustetun kalan tuoksun enää. Ja jos mä alkaisin hiljalleen, mulla on 400 tankki jäljellä, noin 100 kilometriä pääsee tuolla. Niin alkaisin tarvii polttoainetta kohta. Kaunista on kyllä täälläkin. Nyt katsoo mitä toi tunturit näkyy tuolla taustalla. Hetan majatalo 300 metriä. Nyt ei tarvita majoitusta, mutta tarvittaisi tosiaan juomista ja polttoainetta. Nyt näyttää lupaavalta. Grillikioski ja tuossa on kauppa, mistä sinne vaan käännetään. Sitten kun olisi vielä polttoainemittarit ohi. Siellä on kirkko ja kaikki muut palvelut. Terveysasema ja tämähän on ihan vireän näköinen. Kyllä. Ihan oikeesti on kohtuullisen isokin paikka. Täällähän on niinku, tuossa näkyy kyltti, täällä yläaste jo, lukio ja toi terveyskeskus ja se on vanhain talot ja sitten ehkä syömässä ihan siellä Kilpisjärvellä, ne ei tarvitsisi olla bussiruualla tänään näin. Vaan sieltä kun löytyy ruokapaikkaa, niin kävis
kävis kerran nyt ainakin syömässä tässä näin. Tässä 19 litran tankki, 15 nyt meni. No niin. Nyt on sekä mies että pyörä tankattu. Hienoa järvimaisemaa siinäkin. Siinä oli kyltti tosiaan Sonkajärven lintutorni. Ja tuossa on tommonen jotakin kosteikkoja, niin siinähän selkeästi päiville paikka sitten lintupongaukseen. Ties vaikka olisi ollutkin. On mielenkiintoista nähdä, että missä vaiheessa tavallaan tiputaan kevääseen, koska nyt on vielä ihan täysin kesäolosuudet tässä. Ja toi kelikamera, kun on kattonut ainakin ennen lähtöä silloin pari päivää, 3 päivää sitten, niin Kilpisjärvellä ei ollut kesä, siellä ei ollut lehti puussa ja vähän ruohikko vihers, mutta muuten oli hyvin alku tosiaan kevättä. Elikkä se on ihan muutamissa 10 kilometreistä tavallaan se muutos tapahduttava ennen Kilpisjärveä. Paljon moottoripyörän jälkeen maastossa ei näe, täällä on siellä törkeä hyviä hienoja hiekkamuotoon paikkoja. Mut se on varmaan täällä kesä on niin lyhyt, niin ei motocross on tavallaan tai enduro ei ole mielekästä harrastusta, vaan sit tosiaan kelkkailu on niin paljon pitempi kausi, niin kelkkailu on se mitä paikallinen nuoriso sitten harrastaa. No sieltä kyllä menee Ruotsiin, tiedät ihan näinkin pitkältä aina. Karua ja kostea. Ja tää on niinku jotenkin niinku outoa, että nyt kun ollaan kuitenkin niin pohjoisessa, niin tässä ei tuntureita ollenkaan. Eli tämä on hyvin tarrasta, ihan pieniä kumpuja, mutta vaikka päijät-hämäläiseen maisemaan nähden, niin tähän on hyvin tarrasta niin kauan kunnes tullaan tosiaan sen Kilpisjärvelle. Hietajoki. Tulee täällä välillä autojakin vastaan, että ihan yksistään oltu. Pitkästi tie mikä jatkuu silmän kantamattomiin, eli varmaan taas seuraavan 3 kilometrin mittainen suoraan. Eli joku on varmaan viivottimella vetänyt täällä näinä tielinjauksia. On tääkin omalla tavalla hienoa, vaikka niitä korkeuseroja ei olekaan vielä tässä kohtaa. Vielä pitempi suora tosiaan. Eikä nyt tää on se 5 kilometrin mittainen. Vilasin trippiä. Meillä on karkeasti 30 kilometriä matkaa siihen taukopisteelle. Ja takamun alkaa puutuu. Pitää hakea erilaisia asentoja, miten saa vähän leputettu hanuria. En tiedä, tää näyttää varmaan ihan suunnattoman torkalta vielä. Pitää vaihtaa asentoa aina silloin, kun joku tulee vastaan. Että ei joku olla kattoo, että mikä idiootti sieltä oikein tulee. Nyt oikein tuli mutkakin ennen kuin taas mennään sit seuraavat 2 kilometriä suoraan. Tässä on mun mielestä yksi kelikamera, mitä on tullut katsottua. Ja Robinsalmen silta. Eikä tässä ei joku 50 kilometriä kuitenkaan Kilpisjärvelle. Mutta on aivan täysin vihertaso erilainen kuin niissä Kilpisjärven kuvissa edelleenkin. Kato. Oho. Se aivan järkyttävän kokoinen kuoppa oli. Juuri sai vaiheistettua
No niitäkin takia oltava tosiaan tarkkana täällä näin. Tuossa on niinku asfaltti puuttuu aivan totaalisesti ja se on niinku puolen metrin halkariat oleva. Et siihen kun ois vedänyt renkaan, niin jos vähintään rengas fajalla tai vanne fajalla, mutta siinä pahimmillaan kaatuu justiin. Ja noin on, ei ihan noin rajua kuoppia ei kyllä sais olla. On kyllä ihmiset on idiootteja, kun tässä omista roskista ei saada huolehdittua. No niin. Jätetään tähän tosiaan prätkäkamat. Ei tässä pitkä matka ole, mutta prätkäkamoilla saa tähän käppölä on kuitenkin sen verran raskasta. Täällä on 19,3 lämmintä. Keli on hieno kyllä. No niin. Sitten oltaas kohteessa. Elikkä Iiton Palsasuo. Ja siinä olisi tosiaan vähän kerrottu, mitä Palsasuot on ja paikka, mitä on vain tuossa kartassa olevalla alueella. Eli ihan pohjoisemmassa Suomessa, ihan Pohjois-Norjassa ja tosiaan vähän Venäjän puolella. Ja siellä olisi tosiaan, voidaan katsoa tosiaan miltä se Palsasuo näyttää. Tässä on pieni tosiaan kävely ekana ja sen jälkeen sitten itse suolla. Sitten oltaas Palsasuolla. Tää tuulee aika navakasti. Mä ajattelin, että tää on pitempikin lenkki tänne Palsasuolle. Suolle tuoksuu, mutta vähän epäilen, että se, mihin mä ite yhdistän Lapin ja Lapin tuoksu, ja se on se tulee vasta kesällä. Eli kun alkaa muistelee niinku mikä tahansa tosiaan lapsuuden reissu, kaikki ne rossireissut tosiaan tai mitä mä oon ite ollut täällä näin viime vuosina, niin kaikki on ollut heinäkuun puolivälissä. Ei muuta kuin takaisin. Hyvä näin. Eli nyt sit kohta Kilpisjärveä. Kilpisjärvellä tää ei ole tosi... Olisiko tässä näin 40 kilometriä Kilpisjärvellä matkaa suurin piirtein. Hienosti kävi woblaamaan, kun ajoi ilman käsiä, niin se woblas heti ihan. Heti kun laitoin hanskoja vauhista, ehkä ei. Tällä ei auta ajella sit ilman käsiä. Kilpisjärvi lähestyy, niin alkaa tulemaan sit vähän niinku korkeuseroja. Ja tossa näkee hyvin miten vuolaat joet tällä hetkellä on, koska lumet on sulanut vasta juuri. Et lumethan tää Kilpisjärvellä oli vielä muutamia viikkoa sitten lunta ja olikaan se toukokuun, eli käytännössä niinku kuukausi sitten. Toukokuun alussa oli yli metri lunta vielä täällä näin. Mutta nyt alkaa kyllä huomaamaan, että nyt kun katsoo koivikkoa vaikka, niin ei lehti olekaan enää täysin auki, niin se suurin piirtein tässä kohti alkaa muuttumaan. Eli tosiaan kevät on vielä niin alussa tällä korkeudella, että koivikko kyllä vihertää, mutta lehti ei ole kuitenkin minimaalisen kokoinen, eli se on tosiaan
Nyt suurin piirtein tässä ollaan 30 kilometriä Kilpisjärveltä, niin nyt alkaa muuttua se kevään ja kesän raja, mitä vähän uumoilinkin. Niin. Siellä on taas poroja tosiaan tien varressa. Siellä oli pasoja, ei taida vielä olla noin viimevuotisia, kun oli osa pienempi. Tää kaveri on tässä näin keskellä latua suoraan. Joukottelee hiljakseen pois. Nyt on poroja kyllä niinku muutama 100 metrin välein, niin mä ajattelin, että ei täällä itä. Ja siellä on valkoinenkin kaveri. Norjalaiset ajaa kyllä. Nekin täällä. 50% ylinopeutta. Ehkä suomalaiset sakot on niin pieni, niin ei oo väliä sitten. Voi kahdon mitä huvittaa. Suorallaan mitta. Rekkaliikenne on kyllä aika vilkasta. Siellä on pieni ruskea. Selvästi alkaa kelikin viilenemään, kun tullaan tosiaan verrattuna tuohon edelliseen pätkään, niin koko ajan lämpötila laskee, kun lähestytään Kilpisjärveä. Ja onhan tuolla tosiaan Norjan puolella, niin onhan tuolla lunta aika matalallakin vielä. Elikkä nyt me lähdetään laskeutumaan täältä rinteen päältä kohti Kilpisjärveä ja nyt tosiaan näette, että miten tää kaikki tosiaan muuttuu. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä tosiaan, nyt kun katsoo koivuja, koivuissa ei ole lehtiä ollenkaan. Onks Kilpisjärvi vielä jäässäkin? Kyllä hyvin pitkälti on. Tuo tommosia ihan pieniä rannassa olevia laikkoja, missä jää on alkanut hajoamaan. Elikkä se oli vaan jäät oli pakkaantunut, elikkä täällä on Kilpisjärvestä on lähtenyt jäät. Elikkä nämä kaikki isot pätkät on tosiaan vapaita. Mutta puussa ei käytännössä ole kyllä tuommoista ihan pientä viherrystä, mutta ei kunnon lehteä. Elikkä nyt päästään just siihen tilanteeseen, mitä niin kuin meinasinkin, että päästään kokee osittain kevät toiseen kertaa täällä näin. Elikkä sanoisin, että parin päivän aikana varmaan mitä tässäkin on, niin näillä lämpötiloilla mitä nyt on, niin kevät etenee päivä päivältä. Maisema tulee niin paljon jylhemmäksi ja siellähän näkyykin tietenkin sitten minkä juurella Kilpisjärvi on, eli saanan muotoa ei voi olla tosiaan tunnistamatta. Se olisi nyt seuraava suunnitelma, eli kivuta tonne saanan laelle. Eli siitä on tosiaan noin 4 kilometriä polkua, eli edestakaisin noin 8 kilometriä. Jotenkin on hassua, että 20-30 kilometriä sitten oli täysin kesä ja nyt esimerkiksi ei ole lehteä puussa. Vähän nurmikko vihertää, mutta tosiaan vastaisi huhti-toukokuun vaihetta varmaan tuolla Etelä-Suomessa. Tai aikaisempaakin. Mutta tää oli ehkä yllättävää, että jäät on lähtenyt, eli koska niissä viimeisissä kelikamerakuvissa on muutama päivä sitten, niin jäitä oli vielä ja niin kuin tuolla järven päässäkin oli, mutta tää muuten on kyllä, Kilpisjärvi on jäistä vapaa kyllä. Ja kyllä saanan jyrkimissäkin kohdissa aika paljon luntaa vielä. Eli se polku tonne ylös menee tuolta takakautta, eli tavallaan tuota loivinta osaa pitkin. Ja on tietenkin mielenkiintoista nähdä, että onko se
kokonaan lumivapaa vai onko sielläkin vähintään laikkuja jäljellä. Ja taas pieni ruskea poro. Mistä on makoilee täällä maastossa? Porot päätti lähtee ylettää tietä sitten siinä vaiheessa. Aamupalaksi söin sen vanhan eilisen takosoossi, mikä jäi jäljelle, ja pani pari proteiinifatukkaa ja pähkinöitä ja rusinoita, niin ne on ollut ruoka nyt tähän. Kello on kuitenkin 20:04. Eli nyt vaihtoehdot olisi 2, eli mennä nyt syömään ja sen jälkeen kiivetä tonne ylös. Tai kiivetä ekana ylös ja sitten tulla syömään. Se on kaksipiippunen juttu, kun se teki energiaa paremmin kiipeämiseen kuin olisi ravintoa, mutta taas sitten täydellä mahdolla lähteä kiipeämään suoraan. Niin. Oi mikä pöly. Nyt syömään ja sitten tosiaan sit lähtee kiipeämään. Ei nyt niin kauheata mättöä kuitenkaan. Että aina päätyä tosiaan Kilpisjärven retkeilykeskukselle tosiaan syömään. Kilpisjärven retkeilykeskus 5 kilometriä. Eli otetaan se suuntimaksi, mutta toi pikkuinen kyllä huolestuttaa toi Norjan puolen lumimäärä, esimerkiksi se Mallan kyyneleiden tai Mallan luonnonpuiston. Se voi olla hyvinkin märkä vielä. Ehkä kokeillaan tuo saanaa ekana ja sen jälkeen mikä on tilanne sitten sen osalta, että lähdetäänkö me edes yrittää edes huomenna tonne Mallan luonnonpuiston puolelle, koska se on juuri tuo edessä näkyvä osa ja siitä tonne vasemmalle olevaa osaa. Niin. Ja täällä on sitten jää, että se oli auki tuolta päin ja jäät on pakkaantunut tänne toiseen päähän taas, elikkä Kilpisjärven retkeilykeskus 250 metriä, eli täällähän mä olin silloin 2 vuotta sitten yötä teltassa tuossa retkeilykeskuksen pihalla. Katsotaan mikä telttailutilanne nyt on. Eli toi on telttailualuetta. Siinä ei ole yhtäkään telttaa. Mutta täällä muuten on autoja kyllä. Elikkä nyt syömään ja sit kiipeämään. Onko se keittiö ihan normaalisti auki? Kyllä se on. Kyllä. Nythän mä tulen syömään. Tästä tilataan varmaan. Saatana pizza. Eli ensimmäistä kertaa jotain muuta kuin retkimuonaa. Hyvältä näyttää. Siinä näkyy saanan rinteet. Elikkä vaikka nyt eihän tossa Jyrkimyskohosta ei mennäkin, mutta kaiken järjen mukaan se kohtuu ponnistelu on loimasta kohdastakin. Siellä ei ole tullut ikinä käytyä, niin se on nyt oikein aloissa ehkä yksi verran päivää. Painaa se 13 kilometriä aamupäivältä, niin. Aikataulun sovittamiseksi niin tää on ainut järkevä väli. Elikkä
nyt kohti tosiaan sitä Mallan parkkipaikkaa, mistä se reitti lähtee. Eikä sit lähtee kahteen suuntaan reitit. Eli lähtee tänne oikealle Saanan huipulle ja sitten vasemmalle se Mallan luonnonpuistoon. Mutta tosiaan kummassakin oli tarkoitus käydä, mutta toi Malla voi olla vielä liian märkää, eli ei omilla kamoilla mitä on matkassa, niin ei pysty siellä talsimaan. Ja tää näkee muitakin motoristeja. Siinä on minkälaista luontoa se, että taas löytyy lintua, että perraspuolelta kesäaikaa, mutta nyt ei kyllä perrasia, ei löydy kyllä mäkäriä eikä mitään muutakaan lentävää kyllä tällä hetkellä näin. Täällä on muutama muukin ryhmä menossa ylöspäin. Pienenä pisteenä näkyy tuolla rinteessä. Jotenkin tuntuu, että eri maailmaa tullut tosiaan talven keskelle. Täällä on lumipeitettä on joka puolella. Ei mitään, ne taas hyppäät eteenpäin. Kohta varmaan puoli matka alkaa olla. No niin. Mutta aika tiukka nousu. Tosiaan pitää järki nyt päässä. Eli sen verran jyrkkää tää on, ettei hapota jalkoja ihan finaaliin, koska se vaelluksen ja tämän kuorman jälkeen, niin että huomennakin jos 20 kilsaa taas talsittavaa, niin ei voi hapottaa jalkoja ihan loppuun. Ja pitää järki päässä ja mennä vaan rauhassa. Tuossa näkee vähän se jyrkkyyttä, mikä tästä on ylöspäin. Askel kerrallaan. Ja toskin näkyy kielekkeen reuna, mutta ei taatusti ole siinä tasainen, vaan se jatkuu pitkään sen jälkeen. Toivoin olla ylöspäin. Tuo se kota. Ja tuossa on yläosa. Jos lapsetkin tänne kiipeää, niin kyllä minäkin jaksan. Kiirappusia. Parkkipaikka alkaa olla aika pieni jo. Hyvä ja kunnostettu virallinen polku, mihin pääsee. Eli nyt huipulla menee enää sitten tämmönen kivikkopolku. Huipulla on vielä matkaa siellä. Tuolla se ehkä huipun reuna häämöttää, mutta tuuli alkaa olla aika nivakkari. Pärjäis vähän aikaa viemään ilman pipua. Se polku näkyy edelleenkin ja toi kota. Mutta varmaan eksyin tosiaan liian tuonne toiseen laitaan. Oikeastaan tässä vähän toiseen linjalle. On tääkin taas semmonen paikka, missä ei tullut käytyä ja hieno tosiaan taas omalla erilaisuudellaan. Tuolla menee reititolpat, joten
Mä siis lähdin väärää reittiä pitkin. No niin, nyt ollaan takaisin. Eksymisen jälkeen takaisin reitillä. Tuon mukaan ketäkään me herrinne näe, että käveltiin väärässä kohtaa, mutta en huomannut näitä reittinä. Meneekö tuolla itse tuon lumialueen läpi? Nyt tuolla korkeampaa ei näy, mutta mä pahoin pelkää, että kun siihen pääsee, niin sitten näkyy taas seuraava paikka, että mistä se reitti jatkuu eteenpäin. Tosta on hyvä mäenlaskukeli tonne alaspäin. Staatusti riittävän kovaa. Nyt tuo huippu alkaa näkymään tossa, mutta aivan varmaan, että se kulmaisesti nousee hiljalleen sieltä ylöspäin. Vähän kerrallaan vieläkin. Mutta on sen verran kova tuuli jo, että saa suoraan nojata vähän tuulta vasten. Kovaa hommaa. Ei hiljaisempaa vauhtia voinut mennä, mutta tää on suurin piirtein tunnissa tonne ylös, eli 4 kilometriä tunnissa. Nopeuden paitsi. Ei me olla lähelläkään huippua vielä. Huippu on varmaan toi osa, mikä säätää tuolla taustalla. Joten tää ei ole huippua nähnytkin. Se jatkuu ja se jatkuu muuten vielä taas tuoltakin könkämään tässä vaikka kuinka paljon eteenpäin. Jyrkkyys kohta vähenee, koska kaikki jyrkät osat on, tai jyrkimmät osat on käyty kulkun läpi. Ehkä tää ihan freshinä menisi hyvin, mutta jos ei se päivän vaelluksen jälkeen, niin kyllä tässä on ihan tekemistä itse. Tiedät sittenkään, onko se niin ei järkyttävän raskas, mutta henkisesti pitää jaksaa vaan jalat liikkuu yksin toisen jälkeen. Tästäkin jo näkee, että kohtuullisen korkealla ollaan. Huippu alkaa häämöttää, mutta alkaa sataa. Ei pitäisi tietää, että luovutetaanko tähän vaikka. Nyt tuulee kyllä niin kovaa, että tuulee niin kovaa, että itsellä on vaikeuksia pysyä pystyssä. Joten nyt itsesuojeluvaihto sanoo, että mun saananvalloitus on tässä näin, että joku metri jää käymättä läpi, että täältä päästään alas. Odotettava hetken aikaa, että onko tässä nousemassa joku pieni rintama, kun täältä tulee tosiaan näin kovaa. Elikkä nyt vaan varovasti alaspäin. Nyt on semmonen tilanne, että ei ole mitään järkeä jatkaa viimeisiä 10 metrejä, kun tää ei pysy enää pystyssä. Eikä tossa nää sitten GPS mukaan missä kohti tuli käytyy, kuinka paljon siitä jäi
jäi metrejä, mutta tosiaan tuuli alkoi olla niin kova, että ei enää pysy pystyssä. Niin turvallisuussyistä niin nyt aivan saanaan korkean laki jäi tässä kelissä saavuttamatta. Nyt tuli ihan vähän hetken verran alaspäin, niin nyt on ihan tuuli yhtäkkiä hävisi. Mutta on siinä puuskia. Puuskia tulee koko ajan ja voi yltyä taas hetkellä minä hyvänsä. Tuossa on niin reunalla, että tämmösen kevyemmän miehen se noin tuulen puuskit mitä on, niin nappaa siitä. Eihän alamäki varmaan, jos ei toi keli pysyy järkevänä, niin menee ainakin järkevämpää vauhtia. Ja se osaa tuulla. Pitää ottaa muutama valokuva vielä tästä näin. Ja tää ollaan tultu jo alaspäin, mutta tästä on kans ihan hyvin. Nyt on tultu jo aikamoinen pätkä alaspäin. Mutta aika sairaan kova tuuli on edelleenkin täällä näin. Elikkä tosiaan en päässyt aivan absoluuttisella huipulla. Katsoin, on turvallisempi kääntyä takaisin, koska tässä alkaa nyt olla niin kova tuuli, että pitää niinku nojata tätä tuulta vasten. Tuulta vasten ja se on sit, jos se olisi vaan yltynyt niin pitää tulla järkeville korkeuksille täällä vielä, jos tää keli pahenee, niin pääsee täältä näin ilman riskejä alas. Ei täällä kyllä paljon muita matkailijoita enää näillä korkeuksilla muutenkaan ollut. Moni on jäänyt Kilpisjärveä ja Saanaa ihailemaan tonne alemmaksi, että ei tänne huipulle edes noussut. Et sit joku oikee syysmyrsky, talvimyrsky voi kuvitella, että mitä näissä tunturiolosuhteissa niin todellakin kun tekee isollakin miehen tiukkaa pysyy tuulas pystyssä, niin tai ei pysykään, niin silloin on kyllä hakeuduttu johonkin muuhun kuin avotunturiin tai tunturin lailla. Että tuntuu, että tänäänkään mitään kovaa tuulta ole tuolla alhaalla, mutta se huomasi vasta sitten, kun toi huippu alkoi häämättä. On se upea. Mikä tehty samoista porraskivistä, mitä on jäänyt ylimääräisiä. Eli tästä alkaa nyt sitten kiviporras alue, mikä Korvas joskus aikaisemmin aikaa ollut tuolla eri reitillä, niin huonokuntoiset tosiaan puuportaat, niin nämä on kohtuu uudet, nämä ei montaa vuotta vanhat ole. Siinäkin muutama porrasreeniä tekemään. Pitäisi tehdä peliliike, että kerkiikö sillä Sahkalijärvelle kuivin kamoin vai onko ihan täysin kaikki märkänä sinne vai kurvaako tuohon retkeilykeskukselle kysyä, onko siellä siinä vapaata mökkiä ja nukkuu yhden yön siinä. Visainen kysymys. Kodan lähettyvillä olisi ollut hyvä kans majoittua siinä sais, mutta se ei ole tosiaan noita sallittua aluetta telttailla. Ja sitten alemmat kiviportaat. Sen jälkeen pieni laskeutuminen ja sitten on melkein lähestulkoon tasasta yllättävän hyvin meni alaspäin. Ei havota jalkoja yhtään eikä polvet tykkää huonoa. Ja eli ainut mikä oli, niin tuuli oli tosiaan hyvin navakkaa siellä lailla. Mikä oli kyllä osittain itselle yllätys, koska täällä alhaalla ei tuule oikein mitään. Totta kai ylhäällä aina tuulee enemmän, mutta
se ero oli niin paljon. Eli varmaan tää sade, kun alkaa, sadepilvet kun alkaa kerääntyä taivaalle, niin se nostattaa sen tuulen. Et nyt ei vaan sen osalta ajoitus osunut ihan nappiin, mutta ei oikein taas sitten tällä täällä on sen verran vähän aikaa, että tää oli ainut mahdollinen hetki, milloin siellä kerkii käydä sitten huipulla, mutta vaikka et viimeiset 10 metrit jäikin saavuttamatta, niin oli se hieno kokemus sekin. Säännöstöjen mukaan tällä aikaa sataa, niin taidan kyllä käydä kysyä tuossa Kilpisjärven retkeilykeskukselta, että olisiko niillä vaatimatonta mökkiä siinä vapaana. Siellä on pysyis rinkkaa ja muut kamat kuivana ja pysyis tosiaan teltta kuivana sitten huomista varten, mitä siellä Stendal Greenillä. Eli näyttää taas huomiselle, että huomenna ei pitäisi sataa. Alkaa taas parkkipaikka näkyy, meni oikein korvatkin lukkoon laskeutuessa. Elikkä näkyy autot siellä. Tähän päivään tuli se 20 kilometriä kävelyä suurin piirtein. Eikä se yhdelle päivällä riitä. Pelimistä ei ole tottunut kuitenkaan niin rajuihin määriin, että niitä joka ikinen päivä ollaan liikenteessä. Niin ehkä tää on taas hyvä tässä näin.